niin minun mittaamattoman arvokas kaulanauhani on varastettu tänä aamuna. Minä hankin kaulanauhasi takaisin iltaan mennessä. Niin totta, kun nimeni on konstapeli Karhu Murhinen. Lupaatko? Minä panen minun koko maineeni pantiksi. Ai, sä olet ihana! Miksi sinä minua kuulustelet? Missä sinä olit tänä aamuna? Söin sinun kanssa aamiaista. Se on kyllä totta. En siis voi olla syyllinen. Onko syyllinen tuo Ankka Backström? Ota nyt siitä selkoa, kun Ankka kaakattaa, kun hanhi on mä täynnä pelkoa. Se täytyy olla aasioinkis, mut se vaikenee kuin muuli. Raitilla se kahalee ja mulla on huono tuuli. Lehmämuukkonen se taas nauraa niin kuin hyena. Tää lammaspääkkönen se on kuin susilampaa vaatteessa. Kumma ihalainen taas on ovela kuin kettu. Luulen, että konstapelia on taaskin sumutettu. Mitä minä teen? Eikä auta muuta kuin mennä kertomaan röhkötille totuus. En voi. Epäonnistumisia sattuu kaikille, ei se ole vaarallista. Ja ainahan voit jatkaa etsintöjä huomenna vai mitä? Niin. Sitä paitsi. Sinä olet poliisi, etkä voi jättää tutkintaa kesken. Olet oikeassa. Minun on kohdattava epäonnistumiseni ja kannettava siitä vastuu.